Morjesta, se on suunleva kapteeni täällä ja 2018 vuoden toinen sikari. Saas nähdä, miten nyt tärähtää, nimittäin se on pieni, toivottavasti pippurien Davidoff Escurio Petit Robusto. Ja on muuten ihan hemmetin pieni Petit Robusto, jos verrataan tavalliseen tulitikkuaskiin, niin eihän tällä sikarilla edes ole kokoa juuri yhtään. Siis miten niin oikeasti Petit Robusto voi olla näin ohkainen? Tähän kävisi jostakin Short Robustosta ihan, anteeksi, Short tai Petit Koronasta aivan täydellisesti. Tämä on niin ohkonen, mutta on se kyllä pirun hyvän näköinen. Totta kai Davidoffiin voi luottaa ainakin mau- ja ulkonäön perusteella, mutta en tässä tällaiseen pieneen sitten kokeillaan, miltä vaikuttaa. Ja me olenkin varustautunut tämmöisellä pienellä poralla. Tämä on niin pieni sikaari. Vähän pettymys kyllä tämä halkasi. Mä näin vain mainoksen Tallinnassa, että Petit Robustoa tarjolla, jota heti pari tällaista. No näin pieniä. Se on ihmeellistä. Tai sitten ei kai sen kuuluu olla näin, mutta olisin ottanut parin sentin halkasia. No ei muuta kuin tuumasta toimeen ja reikä siihen. Davidoffilta tot Escuriotahan me taisin poltella tuossa viime vuoden aivan lopussa. Ja se oli hyvä. Nyt kokeillaan sitten pienempää mallia. Veto on tosi sopiva ja vähän tiukka, mutta siis sellainen hengittävä kuitenkin, eli hyvä, että siellä on pikkasen edes vastusta. Ja tuoksu, aika mieto, ehtaa sikaria, mutta ei juuri muuta, mutta tämä kylmä maku on erikoinen. Ihan kuin siinä olisi jotain musta herukkaa, aika erikoista. Mutta ei mitään muuta kuin testailla. Tämä ei varmaan taas lähettää mun sytytin ollenkaan, mutta kokeillaan nyt tämmöisellä, kunhan sieltä joku liekki tulee. Onpas terakka alkumaku. Vähän ärsyttävää pistoa, mutta heti vaikuttaa sellaiselta, että tässä on potentiaali. Mutta loppuuko potentiaali kesken, tai jos se muuttuu tosi hyväksi, niin loppuuko koko sikari kesken? Näin pienet ei ole ehkä se mun kokoluokka just. Jos on oikein pieni sikari, niin se saa olla myös tosi ohkainen. Tämä on vähän tämmöinen omituinen. Toisaalta just tämmöinen vastaavan kokoinen. Otetaan vaikka sitten H. Upmanin se Half Corona. Siis se on suunnilleen tämän kokoinen, vaikka tämä Petit Robusto, hyvin erikoista. Niin se on just hyvän makuinen ja sopivan mittainen johonkin tiettyyn tilanteeseen. Tosin ei mulla nyt mihinkään kiire, mutta pääsen vähän ainakin saunaan aikaisemmin, jos tämä loppuu nopeasti. Tietysti se harmittaa, jos tämä on tosi hyvä sikari, koska tämä on pirun kallis. Tämähän on siis lähemmäs 10 euroa tällainen. Innokkaasta ainakin palaa. No nyt se on kunnolla syttynyt. Tosi vahvan makunen. Hyvän makunen ja vahva. Voimakas. Vielä kun tämä pieni pisto tästä pyöristyy kokonaan pois, niin tämä on varmaan hemmetin hyvä sikari. Ei niin kuin mitään epäilystäkään, etteikö olisi. Davidoffit on aina hyviä. Ainakin ollut tää asti. Ja vahvoja. Mutta katsotaan, mitä tämä antaa. Tämä on niin lyhkäinen, että palataan tuossa puolin välissä. Ei tätä kannata kolme osaa millään jakaa. Mut lupaava voimakas maku, josta meikäläin tykkää. Katsotaan tuossa kohta lisää. Davidoff on yllättäen jo puolin välissä. Tässä ei tosiaan kauan ole mennyt. Vähän heittää vinon, maku on ihan älyttömän hyvä. Tosin aika lailla erilainen kuin se Robustos. Tämä on mennyt sittenkin paljon kevyemmäksi, pehmeämmäksi, ei mitään voimaa enää. Tai sit suu on jo turtunut. Mut lepposa, hauska, polteltava. Mut täyteläinen, sellainen laadukkaan makunen kyllä, mutta voisi saanut olla vähän rotevampi. Vähän jopa makeutta, sellaista pientä hunajaa löytyy taustalta. Mut päällimmäisen on sellainen pehmeä, tasapaksu, mutta kuitenkin laadukas sikaritupakka. Tästä on kenties hyvä jatkaa loppua kohden ja ei oikein silti vakuuta meikäläistä. Liian pieni. Tää on niin ohkainen, ettei se ehkä kerää niitä aromeja niin täyteläisesti tuohon suuhun, kun ehkä voisi paksumpi sikari tehdä, joten pisteet pyörii nyt siellä 7 nurkilla. Mutta katsotaan lopussa, mikä tilanne on.
Davidoff on tullut tiensä päähän, vaikka sitten on ehkä vielä tuo pari senttiä jäljellä, niin ei se enää uppoa. Tosi tylsä, tasapaksu ja puuduttava. Ja nimenomaan puuduttava, että siihen loppupuolelle on tullut hyvin puuduttavia makuja, sellaisia jopa epämiellyttäviä, tunkkasta, pistävää, kitkerää, katkerää ja kaiken näköistä. Ei, nyt ei uppoa. Ja kaiken lisäksi, vaikka tämä palaa ihan sopivasti, ei liian kova veto, niin tämä käy tosi kuumana. Sitten on mahdoton pitää käsissä ja polttelee huulia. Näitä on onneksi yksi jäljellä, niin joutuu ehkä joskus kesällä testaamaan, mutta nyt ei kyllä mene ihan jatkoa heti. Pisteet vähän laskee siitä ennakoidusta. Tämä on hyvin tylsä ja epämiellyttävä. Ja näin ollen niin täytyy kyllä sanoa, että tämä ei ollut sittenkään yhtään liian iso. Jopa vähän liian pitkä sittenkin. Siis tämä on niin tylynmakuinen tässä loppuvaiheessa. Se oikein robusto tästä, niin se oli paljon parempi ja vivahteikkaampi. Joten heitetään pisteeksi tälle 5.50, että ei nyt oikein sytyttänyt. Lisäksi tämä on pari ottaisen sammunutkin ihan yllättäen tuossa loppupuolelta sen puolivälin jälkeen. Hyvät, mutta tosi kuumat savut. Hyvät muuten, mutta ei mauta. Mutta tää oli tämmönen sikaaritestivideo. Kiva kun katselit sen ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moi!